Morjens. Kuolisitko häpeästä vai pakahtuisitko ylpeydestä, jos Ukrainan sotaan sovittaisiin rauhasta Suomessa, Helsingissä? No, mä pakahtuisin ylpeydestä, mutta nyt se tapahtuu luultavasti Unkarissa, Budapestissa. Unkari on ainoa EU-maa, joka ymmärsi moninapaisen aikakauden ja onnistui mukauttamaan diplomatiansa sen mukaisesti, ja nyt sen seurauksena se on hyvissä väleissä kaikkien suurvaltojen eli Kiinan, Venäjän ja Yhdysvaltojen kanssa, mikä on melkoinen saavutus. Huvittavinta tässä on se, että Unkari on vetänyt suunnilleen sitä linjaa, mistä Suomi oli tunnettu vielä ennen Niinistön toista kautta, jolloin hän ryhtyi sitten viemään haluamiaan asioita eteenpäin, kun ei tarvinnut enää miettiä uudelleenvalintaa vaaleissa. Siitä hetkestä lähtien Suomen ulkopolitiikka lähti jengoiltaan. Ja kun ulkopolitiikka lähtee jengoiltaan, niin talous seuraa perässä. Ja koska kauppa ei ole mikään irrallinen asia siitä, miten me asemoimme itsemme maailmassa. Kun Suomi miettii jäänmurtajia, niin Unkari vetää puoleensa miljardien autotehdasinvestointeja. Ja viimeisten parin vuoden aikana suhteessa talouteen, eli suhteessa bruttokansantuotteeseen, Unkari on saanut tuplasti enemmän ulkomaista rahaa parin viime vuoden aikana kuin mitä Suomi on saanut. Ja jos katsoo tätä maailmaa tänään ja näitä merkkejä, mitä tässä on koko ajan ympärillä, jos niitä haluaa nähdä, eikä anna idioottien selittää, että tämä on Venäjän propagandaa ja tämä on putinismia ja kaikkea muuta paskaa, niin jos sä haluat nähdä ne merkit, niin sä näet ne. Että tänään on oireellista, että nämä meidän nykyiset poliitikot kusee Kekkosen haudalle ja perinnölle, vaikka tämä kehitti maalle ulkopoliittisen linjan, joka olisi kestänyt tämänkin ajan ja luultavasti ikuisuuteen saakka, tuonut maailman johtajat Helsinkiin Budapestin sijaan sopimaan rauhasta. Me olisimme maailman keskipiste nyt, kun rauhasta sovitaan. No, idiooteille ei kelvannut vaalia sitä, mikä on hyvää.